Hyvää iltaa, kun nauhoittaa tämä video tähän aikaan. Ja sitten nyt kun katsotaan tämä video, voidaan sanoa kun hyvä päivä. Tässä videossa mä esittelen, kun mistä pisteestä aloittiin oppimaan se InTouch-ohjelma ja missä vaiheessa mä oon. Ihan aluksi mä pääsin sitten sain jotain lähtöpiste, kun pitäisi InTouchille tehdä joku raportti opettajalta. Ja päätettiin, kun otetaan semmoset ratat, kun sinne on pneumaattinen sylenteri ja jousipalautuinen sähkö ja jousipalautuinen venttiili. Sinne tarvitaan start-nappula, hätäseis-nappula ja kun sinne käytetty vielä 5, kun sinne asennettiin viikko 5 InTouchin ohjelma. Viikko 5 InTouchin ohjelmaa asensin, sitten huomasin, kun miten mä pääsen InTouchin kautta Siemens-ohjelmaan. Etsin ja maalasin tämä punaiseksi, kun saan selvää. Pari päivää sitten saan tämä ongelma ratkaistua. Sitten tein Siemens 7 joku ohjelma, kun InTouchin ohjelman kautta käynnistetään se. Ohjelma oli niin kuin semmoset kuljettimessakin on 10 kappale anturi. Anturit nimettiin B1, B2, B3, B4 ja niin edelleen. B10 asti, kun anturit merkittiin B:llä. Sitten 4 kappale sähkömoottori. Ja sähkömoottori Siemensille nimettiin M1, moottori 1, moottori 2, 3 ja moottori 4. 2 kappale mietittiin, kun sinne löytyy solussa on 2 CNC-kone. CNC-sorvi ja CNC-työstökone. Ja 2 vielä robottia, kun niiden välissä palvelee koneella. Se oli niin kuin koneistusrobotti ja paketointirobotti. Siinä oli kamera asennettu. Malliohjelma oli niin kuin solun muodot. Kun haluan rakentaa semmoinen solu, kun sinne on kuljettin, NC-koneet ja robotti. Kun alle oleva kuvan mukaisesti. Tämä kuvan mukaisesti, kun ylhäällä on kaikki anturin ja joka vaihe selitetty ihan selväksi. Ja ne punaiset viivat sen huomautukset, kun mitä asioita pitäisi ottaa huomioon. Ja nämä vihreät oli niin kuin pitäisi miettiä vähän enemmän sitä asioita. Ohjelman rakenne meni niin kuin kun laitetaan tänne, niin silloin kun ase laitetaan tänne lava pysyy 2 sekuntia, kun tässäkin on. Lava lähtee liikkeelle 2 sekunnin jälkeen ja silloin moottori 1 lähtee käyntiin. No, täälläkin on jäi moottori 1. Ja sitten P2, kun huomaa kappale, se pysäyttää se ja se lähettää logikalle, kun paletti on täällä. Ja sitten logiikka lähettää viesti robotille, kun aloittaa työskentelemään.
robotti siirtää molemmat LC-koneeseen ja valmis tuote lähtee kuljettimen 4 päälle. Tämä oli se idea, kun eka päivä melkein viikko 5 aloittaa rakentamaan InTouchin ohjelman kautta. Mutta mulla oli vähän ongelma, kun InTouch oli ihan uusi ohjelma mulle ja sen asennus ja ymmärtäminen ja vielä tutustuminen kesti vähän aikaa. Ja sama aika minun pitäisi opiskella muut asiat, mitä oli joka periodissa tulossa. Ja kielen ongelman takia jäi muutama kurssia eka vuodessa suorittamatta. Nekin pitäisi suorittaa. Tuonne ongelmien sisällä pääsin asentamaan opettajan avulla InTouchin ohjelmaa omaa koneeseen. Kun olen kotona, pääsen harjoittelemaan se ohjelman kanssa. Tämä oli semmoiset ohjelmat, kun mä rakensin InTouchin puolelle. Sen ohjelma oli tämä. Tämä ohjelma. Mutta kun asensin tänne, huomasin, kun ne kaikki ohjelmat pitäisi olla Siemens ja sorvin ja robotin kautta se ohjelma valmis, kun pääsen syöttämään niiden IOt oikein päin. Sitten mietin, kun miten mä voin ratkaista tämä ongelma. Mä joudun tekemään vähän muita työtäkin. Mä tekin muutama pieniä harjoituksia, kun pääsen vähän asiaan. Mä tekin eka tämmönen harjoitus, kun ymmärrän vähän periaate, miten se toimii. Mulla ei ole lisenssi vielä asennettu, sen takia on periaate. Valon kautta tiedämme, mitä tapahtuu. Mutta sen takana ei ole mitään Siemensin ohjelmaa. Se on vain tämä simulointimalli. Ja Aleksille kun näet, se on vain ykkösellä. Olen tehnyt jotain. Sitten kakkosena ihan täys ohjelma. Ja sitten kun mun InTouchille ei ole lisenssi asennettu mun koneeseen, ei pysty tehdä näin iso solkia. Sen takia mietin, kun mä teen joku pienempi malli. Ennen kuin lähdin tekemään se pienempi malli, aloittiin opiskelemaan vähän omalla ajalla itse Vandelvaren sivulla. Kun YouTuben kautta sain muutama video katsottua, siellä oli aina jotain sivun mainostakin. plcmentor.com. Sitten kun pääsin plcmentor.comin, siellä osallistumisen jälkeen, rekisteröintin jälkeen, se annoi käyttäjälle 4 opetusvideoita. 4 opetusvideon kautta opin, miten pääsen ne perusasiat tekemään. Mä tekin ne perusasiat, sitten taas mun se demoversio ei antaa meille oikeutta, kun tehdään paljon työtä. Mutta kun harjoittelin tätä, sen aikaa sain Klinkmanista semmoiset tarjous, kun
Annikka Markula Klinkman ja vastaanotto Chatran Alex tarkoittaa minä. Kun työskentelen Vaasan aikuiskoulutuskeskuksessa, meilläkin on InTouch-ohjelma käytössä. Sain tämmönen tarjous kun ensi kuun 3. päivä - 5. päivän asti. Se tarkoittaa 3 päivää olen InTouchin koulutuksessa. Ja se päivän jälkeen olen vähän viisaampi kuin nyt. Osaan jotakin InTouchista, InTouchin ohjelmasta ja sen rakenneesta. Mutta nyt tähän asti me sanottiin mun heikko puolet. Sen jälkeen mä pääsen tämän koulutukseen. Silloin varmasti mä lähden tekemään mun oma kuljetti. Mä lähden tekemään tämä projekti varmasti. Kun meillä on siellä omassa työpaikassa on kuljettin, on CNC-kone, on robotti ja on tarvittava asiat. Ja tarvittava komponentitkin pystyy rakentamaan ihan tämmöisen muodon. Mutta mietin, kun pitäisi palauttaa opettajalle joku tehtävä, mä tekin kakkosvaiheen. Kun joku peruskuljetin, kun meillä on koulussa ja meillä on tässä omassa huoneessakin sama työkalu. Sitten semmoset kuljetinkin, sinne on 5 anturi ja 1 sähkömoottori, kun pystyy ajaa edestakas sen kautta. Tekin Siemensin ohjelma ja sinne oli 3 näppäimistöä. Täältä me nähdään. Tämmöiset kuljettin on mulle. Tämä oli niin kuin, tämä ensin tarvitsi se ilmapaino tai se kompressori tai ilmapumpu, kun mulle ei ollut, sen takia tämä vaihe jäi kokonaan pelistä pois. Mä tekin semmoset ohjelmat, kun kappale laittaa tänne. Se odottaa 2 sekuntia, sitten 2 sekunnin jälkeen lähtee tänne B4. Sitten kun B4 huomaa kappale, se odottaa sitä 3 sekuntia, se lähtee takaisinpäin tänne. Sitten se odottaa 4 sekuntia ja lähettää takaisin tonne päin. Ja jos käyttäjä tässä vaiheessa, kun S1 painetaan, se tapahtuu se mitä me selittiin. Jos painetaan S0, sitten lähtee se koko solu pysäyttää. Jos painetaan S2, se tulee resetti ja sitten S3 pystyy ajamaan sähkömoottori takaisinpäin. Tarkoittaa manuaalisesti miinuspäin. Näin, kun se hyppää tuonne takaisin ja stop. Ja niin kun en ole pystynyt asentamaan vielä ja kaikki vaiheet. Mutta täällä ainakin näkyy meidän IOt, kun Siemensillä asennettu. Ja Siemensin ohjelma on tässä ne symbolit. Kun sama käskyt on täälläkin. Esimerkiksi täältä pääsemme.
käskyt. Täällä ne start ja stoppit ja manuaali hätäsees ja ekaanturi ja B ja muut. Nämä on se ne käskyt kun on syötetty InTouchin sisään. Ja nyt kun pääsemme Siemensin vähän ohjelmalla tutustumaan, tässä on se ohjelman alku ja sitten ohjelman jatko tai se aliohjelma. Tässä olen selittänyt 3 eri kieltä, suomeksi, turkiksi ja persian kielellä. Tässä se vaiheet ja sitten reset-nappula, kun se S2, se painaa kaikki vaiheet nollaksi ja aloittaa ohjelma ja laite ihan alusta. Sitten moottorin plus- ja miinussuunta oleva laskurit ja timerit ja niin eteenpäin. Ja sitten tässä vaiheessa voidaan, kun tämä oli se paneeli, kun yksi pieni ongelma mun omalle läppärille, kun olen tehnyt se ohjelmat, mutta ei pysty ajaa suoraan se logiikkaan, kun mulla ei ole se CP5511 kaapeli. Mulla on se USB ja se USB-kaapeli mulla ei ole olemassa. Täällä oli se ohjelma. Ajan nyt toinen vähän vanhempi koneella. Täällä tehtiin semmoset ohjelma, kun painetaan S1, start-nappula, stop, reset ja moottori pyöri miinuspäin. Nyt vaihe loppuu 3 kertaa. Vaan painetaan S1, taas vaihe lähtee alusta.
Tai voidaan painaa reset ja sitten täältä S3 kun palautetaan alkuvaiheeseen ja uudestaan lähtee liikkeelle. Tässä oli viimeinen